Hauskaa päivää Toholammilta. Toholammin yläkoulu 3. Sitran kilpailussa. Toholampilaisten nuorten ryhmä sijoittui 3. Sitran Suomen yläkoulujen 9-luokkalaisille järjestämässä Miltä kiertotalous näyttää lyhyt elokuvakilpailussa. Videon tekijöinä olivat Roosa-Maria Heinonen, Ruusa Tiainen, Jonne Runtti ja Tatu Vehmasmäki. Suomen itsenäisyyden juhlarahasto Sitra haastoi lokakuun alussa kaikki Suomen peruskoulujen 9-luokkalaiset muuttamaan maailmaa. Sitra halusi ottaa nuoret mukaan tulevaisuustyöhön ja saada heitä tekemään kanssaan kiertotaloutta näkyväksi. Toholammin yläkoulun työryhmän videossa tuomariston arvion mukaan tuodaan esiin kannustavalla ja käytännönläheisellä tavalla sitä, kuinka jokainen voi toteuttaa kiertotaloutta jokapäiväisessä elämässään. Voittajaksi selvisi Töölön yhteiskoulun joukkue Helsingistä ja toiseksi Tenetin koulu Sotkamosta. Merkittävän toholampilaisen musiikkivaikuttajan Martti Ylikotilan syntymästä on kulunut 100 vuotta. Ylikotilan elämäntyötä musiikin saralla ja muutoinkin muistellaan sunnuntaina 27.11. järjestettävässä tilaisuudessa Toholammin kulttuurisalissa. Ylikotila on säveltänyt ja sanoittanut useita kappaleita, joista esimerkkinä voidaan mainita Toholampi-marssi, Kirkkojärvellä, Mennyttä muistellen, Sampolan jenkka, johon sanat on tehnyt Aili Määttälä. Martti Ylikotila oli mukana muun muassa Toholammin pelimanneissa, Toholammin mieslaulajissa ja Toholammin soittokunnassa. Talvisodan aikana hän kuului Merjan laulajiin ja jatkosodassa Piva-orkesteriin. Nämä orkesterit kiersivät rintamalla viihdyttämässä sotilaita. Martti Ylikotila palveli Suomen armeijaa yli 5 vuotta. Musiikillisesta ansioistaan hän sai Director Musices -arvonimen. Toholammin kunta huomioi Martti Ylikotilan työn paikkakunnan ja alueen kulttuurielämän hyväksi, kun hänelle vuonna 1988 ojennettiin Toholammin ensimmäinen kulttuuriruusu. Vuonna 2003 kuolleen Martti Ylikotilan elämästä musiikki- ja teatterimiehenä sekä perheenisänä ja maanviljelijänä voi lukea tarkemmin kehitysyhtiön sivuilta. Juttu perustuu hänen lastensa haastatteluun ja arkistomateriaaliin. Joulupukki on vieraillut Toholammilla ja tutustunut paikallisiin yrityksiin ja liikkeisiin. Hän ehti vierailunsa aikana käydä noin 20 liikkeessä. Joulupukki totesi matkansa Annin ollen erittäin merkittävä ja antoisa. Minut otettiin täällä erittäin lämpimästi vastaan. Loppumatkaan jouduin tulemaan henkilöautolla, koska rekkikeli loppui ja poro oli pistettävä Haapajärvellä talliin. Siitä minä sitten taas jatkan matkaa kotiin Korvatunturille ja lähden paluumatkalle, Pukki kertoi. Hän oli jo tulomatkallaan poikinut Sykäräisessä Leppäsen huoltoasemalla tankkaamassa. Joulupukki oli aivan haltioissaan saamastaan palvelusta, myös J.P.:n kaupan monipuolisuus oli saanut hänet lumoihinsa. Siinä tuntui olevan oikein elinvoimaisen tuntuinen kylä, Joulupukki totesi. Toholammilla hän kävi myös muun muassa infrapunasaunassa, reikihoidossa, jotka olivat Pukille aivan uusia kokemuksia. Joulupukin Toholammin matkaa voi seurata netistä, Toke TV:stä eli Toholammin kehityksen sivuilta. Toholammilla julistettiin joulun aika alkaneeksi. Joulupukin vierailun kunniaksi kunnanjohto päätti, että Toholammilla siirrytään jouluaikaan ja sitä kestää Tapanipäivän iltaan saakka. Jouluajan julistuksen suoritti kunnanjohtaja Jukka Hillukkala joulupukin ollessa kunniavieraana paikalla. Oikein mukavaa joulun odotusta kaikille.